No niin, ja moi kaikki. Täällä Tonight Comes What? Ja pelaillaan Minecraft, se on siis vankila pois pääsemässä. Kitikissa täällä kapteeni vähän kans. Joo, aloitetaan sitten. Elikkä, mitä meidän pitää tehdä? Mä rikoin vahingossa tämän leverin täältä. Oi joo. Okay. Sitten mä on täällä myöskin. Mä käsken teitä johonkin menee. Hakkaan sun kuoliks? Ei sitä tarvita. Joo. Hyvä. Mä haluun ulos! Auta Joo, ja niiden muiden tyyppien kanssa me ei pelata. Et pääse ulos. Sinäkin. Me kotis. Joo jumal. Okay. No joo. Varmaan. Okay, sun pitää teleportata mun luo. Okay. Noin. Mä oon täällä. Mä oon seksikis. Et sä oo seksikis. Moikka. No mitäs täällä? Ai niin, mulla on ruokaa oikein. Discipline! Okay. Anna mulle ruokaa. Mulla on hirveä nälkä. Mä hakkaan tän tuupi. Ei se haittaa. Et sä pysty. Mä pystyn hakkaamaan sua. Ja Kitikissa. Kitikissa. On huono pelaa. Joo. Entä jos tehdään vaihtokauppaa, että mä saan kaikki sun ruuat ja mun pitää olla koko teo täällä. Siis mä en voi liikkua minnekään. Ei käy! Oi vitsi. Mun pitää käydä veskiksessä. Onko mä tuun kohta? No niin, on takaisin. No joo, mitäs täällä oli? No joo. Mä haluun ulos. En mä pysty. Ootan, mä katon. Mitä täällä on? Ai saakeli. Kitikissä. Mä haluan kapteeni. No kiitos. Kato nyt. Mä oon seksikis. Mulla on kapteeni hattu. Ota. Paljonko siinä on mennyt tamakaan? Älä nyt esittele. Sori. Mulla on tää Iron Armor. Se on enchanted. Kattokaa. Tää on paras asia. Mä en pysty hakkaa. Mitä ihmettä? Tää miekka on huono. Huono miekka. Ei oo. Se on hyvä. Ai joo. No, joo. Onko tuo mun mukaan? Mä haluan näyttää jos sulle yhden jutun. Onko? Tuu tänne. Tuu. Tonneko? Kato sinne. Sillä ei ole. Tää talo on huono. Täällä on toinen vankila. Aika hieno. Onks sä rakentanut tää? Ei, se oli joku muu. Kerro! Älä mietikään hakata mua. Mä hakkaan sut. Onko tultu tänne takas? Pistän tän kiinni. Joo, mä kohta tuun. Joo, mä tuun. Noin.
Hyvä. No joo. No sä teit siihen. Tuu tänne ovelle. En mä haluu. Etkö? Hakkaan sut. Ja miksi mä en pistä niis paussille, koska no me ollaan samalla tietokoneella. Niin siksi. Joo, se on semmonen juttu. Joo, mä tuun kohta. Tuu nopeasti. Okei, mä tuun kohta. Noin, no hyvä juttu. Joo, noin. Sillä pitää käydä kohta syömässä. Okei. Käy vaan. Joo, mä menen syömään. Moikka. Tuun kohta takas. No niin, tyypit. Sitten mulla on tää Timantti Armor. Ja se on kivaa. Mä pitää päästä ulos täältä. Miten mä pääsen täältä ulos? No niin, mä oon takas. Ootko? Hui vittu. Noin. Ei tuu saada täältä. Joo. Ok. Mitäs sit me tehdään? Rock. You son of beep. En mä oo tehnyt mitään. Auta mua. Missä sä ton sait? Joo, varmaan. Älä nyt mua hakkaa. Joo, varmaan. Mä hakkaan sut kuoliaaksi. Ei. Älä. Mä hakkaan sut. Et sä hakkaa mua. Älä hakkaa mua. Mulla on vaimo ja lapset. Ei. Missä sun hattu se jäi siihen? En mä tiedä. Okay. Elikkä tää oli kaikki tällä kertaa. Toivon, että nautitte tätä. Ja kiitos katsomasta. Mitä se sanotaan? Se on katsomasta. Onks se toisessa kylässä? En mä tiedä. Oota, mä katon. Joo. En oo. Ulos! Vapaaks! Pääsette! Ja päästään vapaaks! Joo, sekin. Kiitos. Okay, tähän loppui tää. Ja toivon, että tykkäsitte. Ja I'll see you!